Niin, aivokirurgeista 100% uskoo sielun olemassaoloon. Ja monet tietää, että ihmisellä on sekä sielu että henki. Ja silloin kun ihminen kuolee, niin joko molemmat säilyy, pelkästään toinen tai ei kumpikaan. Ja yleisin vaihtoehto on, että jompikumpi säilyy. Ja sitten se esimerkiksi sielu matkaa johonkin puuhun ja säilyy siellä sitten noin 100 vuotta. Eli on tällainen taivas, jossa ihmiset jatkaa elämäänsä sitten kuolemansa jälkeen. Ja näiden sielujen kanssa voi keskustella sillä tavalla, että puhuu elävän ihmisen sielun tai hengen kanssa tai jo edesmenneen kanssa. Ja kuten meitä ihmisiä, niin myös henkiä ja sieluja on monenlaisia, että on laulajia, on uneen vaikuttajia, on poliitikkoja, on kuninkaallisia ja niin edelleen. Ja on suhteellisen yleistä, että esimerkiksi elokuvista tehdään parempia, kun nähdään, että ne on tosi hyviä. Halutaan tehdä vielä parempi. Ja aina kun ylittää tämmöisen rimaan, että on tekemässä jotain kauniimpaa kuin ennen, niin sitä autetaan edelleen. Ja tämän takia esimerkiksi monien laulujen sanat on ainakin osittain tullut joltain sielulta. Eli esimerkiksi Goodman on sanottanut yhden laulun, ainakin yhden laulun, joka on hyvinkin kuuluisa. Ja se liittyy 2 mieheen. Jotain tekemistä ikkunan ja talven kanssa. Sitten on korkeampia salaisuuksia, jotka liittyy sieluihin ja henkiin. Esimerkiksi se, että tässä maailmassa on aina valittuna voiman monarkit. Siis yksi nainen ja yksi mies. Ja tällä hetkellä heitä on elossa 3. Eli yksi mies, joka on noin 450 vuotta vanha. Ja nainen, joka käyttää itsestään nimeä Perun kuningatar. Hän oli voiman kuningatar yli 100 vuotta, mutta nyt viimeisen noin 10 vuoden aikana se on muuttunut. Eli joku itä-eurooppalainen jatkaa sitä. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että ihminen antaa oman henkensä vaihtoon. Eli se ihmisen sielu pysyy, mutta henki vaihtuu johonkin uuteen. Ja tällä tavalla voi kohota voiman monarkiksi. Ja siinä on sitten muitakin sääntöjä, että pitää olla tehnyt jotain paremmin kuin kukaan muu tällä planeetalla. Ja mukaan lukien se edellinen monarkki. Sitten on myös vallattuja henkiä. Tällä hetkellä ne on Hillary Clinton ja Ulf Daniel Westling. Ja ne on pysäytetyistä universumeista tulleita matkaajia. Heidän tarkoitus on tuota tämä meidän universumi, jotta heidän oma universumi
saisi jatkaa olemassaoloa, eli se käynnistettäisiin uudestaan. Ja sen takia heidät on määritetty tämän planeetan 2 suurimmaksi uhaksi. Edellisiä vallattuja henkilöitä oli esimerkiksi prinsessa Diana ja John Lennon. Ja tästä mielenkiintoisesti Yoko Ono oli muhun yhteydessä sielun kautta vuonna 2002 Australiassa. Silloin mä sain ensimmäistä kertaa tietää, että sieluja on olemassa. Olkoonkin niin, että mä vaan arvasin jotain, enkä omannut sitten sen enempää ymmärrystä. Ja tässä on taas uutta taidetta. Se on asia, jossa sielut yleensä auttaa. Aika moni tietää, että Picasso oli oman sielunsa avulla yhteydessä toisiin universumeihin ja maalasi näitä yksilöitä toisista universumeista. Niin, sä olet nyt ajatuksissas. Ja se on jonkinlaista keskustelua sielun asioista.